tässä olen minä. Ja tässä on meidän perhe. Ja meidän perhe lähtee reissuun. Ja tällä kertaa päätettiinkin ottaa teidät mukaan. Tervetuloa. Suunnitelmahan meillä on seuraavanlainen. Lennetään Finskillä tästä näin Bangkokkiin. Meidät noudetaan sieltä kentältä koronakaranteeniin. Sunset Garden Resortti, Nakluan puolella, jacuzzi pitäisi olla partsilla, joten toivottavasti Jukka tykkää ainakin, jos ei vanhemmatkin. Sitten toivottavasti saadaan negatiivinen tulos siitä, siirrytään Jompparin puolelle, Jomptien Beachin puolelle, mennään Jomptien Beach Condomiumiin, missä me ollaan kyselty huone valmiiksi. Mennään ottaa se haltuun. Viikon verran budjetaan siinä, jonka jälkeen napataan auto alle ja suhataan Buriramiin. Vaimon äiti kuoli noin reilu vuosi sitten, niin käydään tekemään munkeille pikkusen ruokaa. Ja mun olisi tarkoitus ottaa kylmä savulohta völiin. Niin sitä jos mä saan syötettyä munkeille ja ne saan niitä ilmat videolle, niin mä haluan, että te näette sen. Mutta katsotaan, miten mun kanssa käy. Viikonloppu vietetään siellä Buriramissa sukuloidessa. Sieltä lähtee 12-vuotias poika mukaan vähän Jukalle seuraa. Ajetaan trattiin. Siitä siirrytään Koh Sangin saarelle. Mennään muutamaksi päiväksi viettää saarielämää, uimaan, viettää, katsomaan niitä uskomattomia auringonlaskuja, mitä Sangilla näkee. Songkratti alkaa sitten keskiviikkona, niin siinä keskiviikko-torstai-linjalla siirrytään takaisin Pattajalle tai Jompparille. Lähettää se vesipyssy ostoksille. Poika ja sukulaispoika niin saavat vesipyssyt ja lähdetään sotimaan. Sitä sitten siinä muutama päivä, jonka jälkeen lähetetään Songkratin jälkeen sukulaispoika takaisin Buriramiin. Hänellä on kumminkin koulut kesken, niin takaisin kouluun. Me jatketaan siinä kuun loppuun lomailua Jompparin ja Patiksen puolella kuvaten kaikkea mahdollista, mitä mieleen juolahtaa. Syödään paljon erilaisissa paikoissa, ei mitään kovin hienoja paikkoja välttämättä. Mutta hyvää ruokaa ja sitä tullaan kuvaamaan teille. Sitten jossain vaiheessa voitaisiin käydä Sametin saarella pyörähtämässä siinä ennen takaisinlentoa. Saataisiin vielä vähän saarielämää ja uusia kokemuksia. Ja sitten 30. päivä lennetään kotiin. Mun on tarkoitus kuvata teille kaikkea mahdollista, mistä minä tykkään, mistä teille voisi olla apua. Tämän reissulla te voitte kirjoittaa tonne alle toiveita, mitä te haluaisitte nähdä sieltä, että mä tekisin jutun tai kuvaisin tai kävisin haastattelemassa jotain tai ihan mitä päähän juolahtaa. Ja ensi jaksossa puhutaan sitten rahasta. Money, money, money lauloi Appakin aikoinaan. Digisoinnin ihmeellisessä maailmassa, kun maailma on digisoitunut, niin katsotaan vähän se, että mikä on edullisen tapa saada matkakassa mukaan. Laittaa tämmössä shortsien sivutaskuun, hei, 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 hei. Ei ole edes vetoketju todella turvallista. Näinhän mä oon useasti tehnyt muutama tonni sinne ja menoksi. Mut hei, nykyään on erilaisia muitakin mahdollisuuksia, puhutaan ensi jakso niistä. Käydään muutama asia läpi. Tämän teille tarjosi Mika ja perhe, takapiha, Heinola, Päijät, Häme, Suomi, Finland.